No niin, jos mun mielestä tässä taas terve ja tervetuloa vähän erilaisemman projekti videon pariin. Eli tässä videossa Imago Fixille ollaan asennuttamassa teippauksia, mainosteippauksia, tummennuksia ja näin. No tummennuksista tässä videolla ei ole muuta kuin sitten, että näytetään vähän, vähän tuota valmista jälkeä. Mutta se on sitten lopussa, mutta tässä kohtaa ollaan nyt sitten Imago Fixillä tosiaan asennuttamassa teippauksia. Keisukyröläinen yritys eivät ole maksanut tästä videosta mulle mitään enkä sillä lailla alennusta saanut, mutta tota, kunhan kysyin kuitenkin siellä luvan, että saanko kuvata ja näin ja saa kuvata, kun ei vaan henkilöiden tai henkilöt ole sillä lailla tunnistettavissa. Eli tässä nähdään, mitä työn toi, toi, kuvausta maasta sekä ilmasta ja nämä, nämähän on muuten ihan meikäläisen omaa käsialaa, että mä oon piirtopöydällä itse nuo on niin kirjoittanut ja tehnyt sillä lailla ensiksi Photoshopilla ja sitten Lightroomilla, like, ei kun hetka, ne ei ole Lightroomi, kun millä nuo tehtiin vektoriksi. Nyt mä, nyt mä kerkesin nuo Adobe Softalla kuitenkin joka tapauksessa vektoreiksi tein ja sitten tuota, ja siellä, siellä niin leikkautettiin nuo ja sitten nämä jo, värilliset hän on niin tehty sillä lailla, että niin se on kaikkea laminointia ja kaikkea, että sekin olisi ollut kyllä kiva saada videolle, mutta mä unohdin siinä vaiheessa sitten niin kysäästä, että pitäisikö sitäkin saada videolle. Eli nämähän on tälleen tähän mun firman autohon ja jopa, jopa, jopa lähes tulkoon voisi sanoa, että youtube kaariin tulevia nämä mainokset, taikka olevia, kuinka tätä nyt voisi sanoa. Tässä kohtaa ollaan niin kuin esimerkiksi asentamassa tätä instagram tägiä taikka tätä, miksikään. Mikä tämän, mikä tämän, nimi on, Eli millä meikäläisen löytää Instagramista vähän tältä, tällaista mainosta, että sitten tuolla kun mä liikun keikoilla ja mitä nyt ikinä, minä nyt ikinä käynkään ja me, meinkään, niin se on hyvä, hyvä kun on niin mainokset autossa, niin siitä saa niin kuin, ihmiset sitten käydä, ihmiset ovat uteliaita olentoja, niin käyvät sitten lurkkimassa, että mitä sieltä löytyy. Hyvin, hyvinkin helposti näin siitä. Ja sitten vähän siinä on, vähän siinä on tuota pesua ja puunaamistakin. Ja nyt oli, siitä oli, vaan häjy. me joudun ottamaan sitten paljon pois, kun siinä heijastaa sitten niin paljon, kun on niin puunattu kiiltäväksi, että heijastaa sitten. Ja sitten sieltä näkyy naamaa, niin otetaan, tällä lailla pikaklippeinä ja siellä näkyy vähän henkilöä taustalla. mutta näin vaan. Muueksi, logoja niin kuin joka, joka vaikka eteen ja sivuille ja sitten on noita niin kuin, videokuvaukset sillä lailla, että tietää tavallaan se, että mitä mä teen ja sitten, että mistä mä sitä teen, että maasta ja ilmasta ja vähän tällainen, että yritän tehdä sen ihmisille selväksi, että minkälaisia palveluita meikältä niin kuin sitten, sitten saa nyt ja, nyt ja tulevaisuudessa ja ja, ja näin, että tähän on tällaista, tä, tällaista hommaa siinä on tosiaan leikataan tuota, mikä, mä en tiedä näiden nimeä, mä en ole alan yhtään ammattilainen, mutta hyvän näköistä ja hyvän näköistä touhua ja hyvän näköistä jälkiä. Jälkiä tekivät, että jos olette täältä Seinäjoki Vaasa väliltä, niin Immako Fix on kyllä semmoinen paikka, mihin mä voin niinku oikeasti suositella, ja tosiaan tääkään ei ole maksettu mainos, niin voi suositella, että käytte mainosteippauttamassa autoa tai taikka, taikka ihan niinku koko, koko teippauksiakin tekevät ja mitä, mitä kaikkea kaikkia tummennuksia ja ja kaiken, kaiken näköistä tuommoista, niin Imago, Imago Fix on paikan nimi, jota meitä, voi suositella. Mullakin oli hiaa se tässäkin aika likainen. niin kummaskin tapauksessa oli, että kun ei, ei just silloin pystynyt pesemään autoa, niin onneksi, onneksi, se sitten siellä kuitenkin puunailtiin puunailtihin sillä lailla, että tuli, tuli hyväksi ja niin kun, että se tarttuu siihen, eihän se nyt mihinkään likaaseen tarttu, sen verran mäkin noista tarratouhuistakin tiedän, että eihän se nyt tarttu mihinkään likaaseen pintahan, niin, niin sitten kun pinnat kiiltää, niin saa sitten olla, olla, pysy, olla ja pysyä hyvin kiinni nuo teipit, että tulevaisuudessa. Sen sitten näkee, että kuinka monta vuotta ja kuinka ne niin kuin sillä lailla säilyy hy hyvänä. Mutta kyllä mä luulen, että noita teippauksiahan nyt on tehty niin kauan aikaa, että sitten kun käyttää oikeasti niin kuin hyvää, laadukasta materiaalia ja oikein sen laittaa kiinni, niin kyllä mä luulen, että nuo niin kuin säil tulee säilymään vuosia. ja Tämäkin on vielä vissiin sellaista kalvoa, että jos siinä, tai mitä kalvoa, mi miksi tuota sanotaan, että vissiin, että jos sinne jää jotain ilmakuplaa- niin sen pitäisi niin kuin sieltä itsestänsä tulla pois, jos, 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 näin voi sanoa. Ja tässä nyt sitten me tähän hiasaa ympäri jo kotona. Tuo, tuoskin muuten se lommo korjautettiin siellä samalla ja maalattiin. Ja tosiaan takana 10 prossaa ja etu vielä sitten 40 prossaa noin tummennukset. Siin on, siinä on vähän hoito että nyt saa sitten sivulasien kanssa, ettei saa laskea. ja ja näin päin voi siis hinkata niitä. Ja komia, komiaksi kyllä tuli omasta mielestä. Olin, olin tyytyväinen lopputulokseen ja tosiaan voin suositella teille kaikille. Ja katsotaan missä vaiheessa sitten taas palataan jäsenprojektiin. Nyt meikäläinen kiittää ja kuittaa. Se olisi moikka moi, moi moi, morjes, piu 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 piu.